No niin, ja morjesta vaan kaikille, ja tänään mä koitan te uutta Ferta tässä, jos mä kerran FIFA 22, ja tänään me tullaan tosiaan hankkimaan uusi pelaaja tänne tiimiin, tai oikeastaan mä hankkin sen jo, mut kumminkin, niin varmaan tän nimessä otsikossa näkee jo, kenen mä hankin, joten se on siis Kingsley Coman, eli tämähän maksoi aika paljon oikeastaan, joku 40 tonnia, kun 40 tonnia eikö niin ollutkin, 40 000, oliko 48 tonnia tai tämmöstä jotain, 44 tonnia ja 250, joten joo, sillä hinnalla saatiin tuo ostettua, ja tosiaan Kingsley Coman on siis, se näyttää kyllä ihan hyvät kortit, hyvä pace, hyvä dribbling, mutta shooting ja passing on ja fysiikat on tietenkin aika surkeet, mutta tosiaan tämä pelaa laita hyökkäjä tai estetä, tai vaikka ehkä LV olisi ehkä parhain, joten tänään mä tosiaan testaan tätä, jos tää toimii huonoksi, varmaan myyn tän kumminkin, vaikka toimisikin ihan hyvin, tai riippuu, että toimii tosi hyvin, niin kuin mä varmaan jätä se tiimi, mutta nyt mä jotenkin tuntuu, että varmaan tän sitten vaan myyn sitten tämän videon jälkeen ehkä, tietenkin se on ihan mahdollista, että en myy, mutta veikkaisin näin, että kyllä tulee tää myymään. Muuten tää tiimi ei oo tästä oikeastaan muuttunut yhtään. Mä ajattelin, kun mä hankin tän André Silvan, niin voisi pistää tää pelin mukaan. Mä pistän ehkä otsikkoon myös André Silvan myös, ehkä, niin tän tosiaan tein se SBC:n sieltä, koska mä ajattelin, että tää kuitenkin ehkä saa upgradea, niin ehkä taas tehdä fiksua hankkia tää ihan niinku varulti. Ja sama ei mä niinku mitään häviäkään siinä, kun tää on häviä joku kasina ja rating tiimi, mut periaatteessa niinku se ei oo paljon haittaa, koska ei tässä kuitenkaan mitään SBC:tä on vielä tullut, niin kuitenkin se saa ne pelata aika nopeasti takas. Plus, jos tää tosiaan saa upgradea, niin siis tuohan vörtti. No toivottavasti saa ainakin yhden informin lähiaikoina. Minkä hintainen tää muuten on? Joku niinku... Aa, mä oon kyllä typerä. Mä sanon kirjaimesti just 20 sekuntia sitten, että joo, tää on once to watch, et eikö siis SBC, että tätä voi myydä tietenkään, mutta mä oon tietenkin typerä. Mutta tosiaan tää Carrasco nyt, Carrascossahan siis oli se hyvä puoli, että sehän siis piti Griezmannin kemistriä ysillä, joten nyt se on vähän surkeampi kemistri, niin ehkä olisi fiksunta ottaa tää Carrasco takas, mutta sitten taas jos koko Coman on tosiaan tosi hyvä, niin kyllä mä sitten voin jättää ton Comanin tonne, mutta en mä oikein usko. Sitten ehkä pitäisi ottaa André Silva ja Correa pois kokonaan. Sinänsä ei ole niinku ongelma sekään, koska André Silvasta voidaan pistää kentällä ehkä miksi vaan joku Bundesliga, mutta mä en ehkä nyt tosiaan tällä hetkellä tuo André Silva niin paljon fiilaa, koska se nyt on aika huono kuin vielä toi kortti. Tai se on peruskortti siis. Mä ajattelekaan tässä siitä videoon, mutta mä muistan, että hän se on muuttunut mitenkään. Niin sit ehkä kun se päivittyy, tosiaan lähiaikoina, niin voin sitten tehdä paremmin videon siitä sitten. Mutta tosiaan mä tosiaan tän videon ideana testata Kingsley Comania. Ja kertoo sitten totta kai sen mielipide videon lopussa. Mutta se on ensimmäisenä vastustajana, tai siis ainoa vastustajana tässä videossa, tulee olemaan tän näköinen, eli siellä hän näkyy tiimissä. Siellä on, hei, ensimmäinen Foot Heroes-kortti ikinä, mitä mä oon kohdannut. Siellä on Kriilisiä, Saulia, Fodenia, Frediä, Reguilon ja Holgatea. Onko se Godfrey ja Holgate kai? Ruben Dias, Van Bissaka, mutta tosiaan toi RV Foot Heroes, vai onko se Foot Heroes vai Foot Leagues? No kuitenkin, mä en tiedä, kummahan tämän videon nimeksi tulisi. Kohtasin ensimmäisen Foot Heroes-pelaajan, tai sitten ehkä vaan sen, että hankin Kingsley Comanin, ehkä molemmat. Et vaikka plus uusi hankinta, sit se Foot Heroes-hommeli. Mut joo, en tiedä, saa nähdä. Vieläkin nämä samat kitit. Mä sanoin, että koko ajan väärä pelaa, koska mä luulin, että se on mun oma pelaaja, mutta ei tietenkään ole. Hyvä blokki, mitä? Wow, herra jes, olipa lähellä. Siitä sitten Correa, ja siitä sitten Coman. Coman laukoo, ja se ei ole siellä. Oli kyllä vähän surkea veto tuolla Comanilta, pakko sanoa. Coman ei ole mitenkään erikoisten alun aikaan pelannut, mutta tässä on mennyt vasta se 12 minuuttia, niin saattaa se parjaantua kyllä. Saattaa se perjääntua. Oi, Correa, oi, miten se pääsee sisälle, ja se on sit siinä. Correa vetää sen 1-0, ai että, Angel Correa vetää sen sieltä, nättiä. Viinon saati se maali, mä niinku syötin, ja sitten se niinku tulee uudestaan mun pelaajalle, ja sit mä teen maalin siitä, joo, käy mulle, mut siis, joo. En niinku tossa vähän tapahtui vähän erikoista, mutta maali, mikä maali on aina maali, niin kyllä se mulle aina passaa tuon. Okei, mä ei pitänyt syöttää tonne, mutta okei, se menee nyt jotenkin. Griezmann. Ja Griezmannilla on pallo. Ja sit syöttää tosta Sabitzerille. Ja Sabitzerilla on pallo. Laukoo tommosen ja se on siellä. Sabitzer vetää nätin vedon tuolta vasempaa allanurkkaa. Se on sitten jopa liivaus.
Onko se oikeasti liivaus? Ei se ole liivaus. Oispa ollut. Olisipa ollut, niin olisin ollut aika tyytyväinen. Mutta tota, Korean weak foot on 4 muuta ja Komanilla 3. Ehkä pitää tolleen päin, koska Korea kumminkin... minkä jalkainen se on? No se on vielä oikea jalkainen, joten se on ihan fiksu. Eikö Koman on vasen? Ei, se on myös oikea. No kuitenkin se on fiksu. Eiku, sitähän se just on fiksunta laittaa. Mä en tiedä, miksi Komanilla on oikea jalka, mutta... No tehdään nyt tolleen vaan, en mä tiedä, mitä mä säädän tässä nyt. Mutta ei sen takia kumminkaan vielä liivannut tämä vastustaja. Ja Korealla on pallo. Sit siitä syöttö. No ei, come on. Hei. Ei. Siis kun mä en voi tunnistaa näitä pelaajia. Kyllä, jee. Tykkään tosi paljon. Jee. No ei toi hätä. Ei se mitään Upamecon hoitaa. Siitä Sanelle. Sitten Emre-chan. Sane. Ja Sanelan pallo. Sit paarolit siitä. Paarolit siitä. Sit päästään Sane läpi. Sane pääsee läpi ja se on siellä 3-0. Sane vetää sen sieltä. Ai että oli kyllä. Mä vaan pääsen sieltä läpi. Mä pääsen. Mä en niinku tarvitse yhtään mitään, kun pitää vaan kiemurella sieltä pikkusen. Ja sit päästään läpi ja se on sit siinä. Ja aika 100%-sesti varma, että se menee maali. Ei menekään, kun meneepi. Ai no voit vaan se kipata. No. Joo. Hyvät kahvia. Ai jaa. Mä skippasin se eka maali, mutta muut mä skippasin. Mä en tiedä. Periaatteessa mä en ymmärrä käyttää tommoista ensin Grealishia. Jos päkkäs sen, niin joo, mut jos se on ostanut sitä. No, kun mä sit ymmärrän, mut miksi se peluuttaa sitä? Niinku miksi? Tai no joo, kyllä mä joo. Grealish on aika surkea oikeastaan kyllä tässä pelissä, joten itse hankkisin vaan paremman. Ja vaikka voisin jättää sen Grealishin kyllä klubiin, mutta niin. Ai kato maali, eee. Puhuin vaan sitä Grealishista, että se ehkä voisi ottaa klubiin, jättää klubiin, mutta ei käyttä sitä, kun se on aika huono. Mut hei, mä sanoin, että mä en tuuleta ikinä, mutta nyt tuuletan tässä tuolla matsissa, kun tuulettu ne 2 kertaa, mutta ihan sama kuin tääkin tuuletti, niin kyllä mekin voidaan tuuletta. No ei hätää, okei hätää, ota Mbappu, ota nyt se Mbappu, nyt joku ottaa sen sieltä, mutta ei. 4-2 menee ja se on sit siinä Koulia, tosiaan, niin on mun nimetä, että mä en tiedä mitä mä nimetän vieläkään. En tiedä vieläkään mitä mä nimeen tän matsi. Syödä sitä Comanille. Kingsley Coman. Mitä mä teen? Apua. Mä en pääse tässä mitenkään läpi Comanilla. Ei, ota se Coman nyt, Toni. Nyt. Siitä. Lauo tommonen. Ja se on siellä. Coman saa nyt ensimmäisen maalin tähän matsiin. Se on 5-2. Ja ensimmäisen maalin myös mun tiimille. Ai että huhhuh. Coman vetää sen vihdoin sieltä. Toi ei kyllä ollut mikään. No oli se ihan hieno maali periaatteessa, mutta sit samaan aikaan ei se ole mikään. Semmoinen wow, vihdoin sä sait tommonen maali, mutta oli se ihan nätti. Kyllä se maali on aina maali, niin siitä nyt valittamaan enempää. Enää mitään aikaa sillä, niin tämähän matsi päättyy tästä. No, tekee ehkä maali, mutta ei tehkääs maalia. Miten se päättyy tohon? No ihan sama, ei meitä kiinnosta se vaan. Se, että tämä matsi loppuu tähän sitten. Ja päästään sitten hakemaan, ei mun mitään palkintoja. No mä kerron vielä tästä Comanista mun omat mielipiteet. Ja säästänytkin tiimiä ja muuta tämmöistä. Joten minä nyt ekana katsoa vaan, että saatiin 2000 coinsia totta kai. Ja sitten tosiaan mennään advanceen ja katsomaan, että... Tai kertomaan mun mielipide tuosta Comanista. Tuosta Comanista mennään kertomaan mun mielipide. Ja niin. Eli vielä skipataan tämä. Toi häiritsee, kun tonni sairaanhidas toi on vieläkin. Mut tosiaan... Comen pelasi ihan mukavasti. Jos se nyt antaisi jonkin 1-5 arvosanan, niin ehkä 3.5. Se ei pelannut mitenkään erikoisesti, plus se vedot oli aika surkeita. Lopussa kyllä se teki maali, mutta se sitten oli ihan aika helppo maali. Mutta kumminkin, niin Comenista mä ehkä kyllä saatan tämän myydä kumminkin. Että ei tämä niin erikoisen hyvä ollut kumminkaan. Joten mä lopetan varmaan tämän videon sitten tähän. Eli kiitos, kun katsoitte tätä videoa. Muistakaa painaa tykkäystä, tilata ja kommentoida. Ei muuta, nähdään seuraavan videon parissa. Moikka! Moi!